Mikä fiilis? No ihan hyvä fiilis. Olis toi sellainen, että jos tädillä olis munat, niin täti ois setä päivitys? Siinä olisi 4. kertaa tullut, että aurinko paistaa ja pilvet on eeseen. Ja kaikki tykkää. Heippa. Olimme samalla luokalla ala-asteella. Kyllä aurinko paistaa täälläkin. Kaikki positiiviset päivitykset on musta huonoja. Ja sit kaikki tällaiset, mitä söin, kissakuvat. Joo. Tai jos tulee 2 kertaa peräjälkeen jotain, mitä jonkun lapsi on tehnyt. Joo, mä vihaan lapsia. Joo, omiakin. Niin, positiivisuus on kyllä sellainen syöpä tässä maassa. Niin kuin, mä oon tänään kerran vaan kuullut Joutsenlaulun radiosta. Mutta on vähän samanlainen kuin se sanotaan, että se on aina siellä viimeisessä paikassa, mistä etsii. No, jumaliste, kuka sen jälkeen enää jatkaa etsimistä, jos se on löytynyt se tavara? Virtsa karkaa aina, kun sen ei pitäisi. Milloin virtsan pitäisi karata? Turha se on hiiren vikistä, kun se on kissan perseessä. Onko tuttua? Ei oo tuttua. Tässä on niinku puolet mennyt ohi mutin. Tää mä voin kääntää sulle englanniksi. Tää on tosi hyviä. Throw a somersault gay. Ihan sika, heitä homo voltti. Ihan mahtavaa yrittää selittää ulkomaalaisille, että miksi tälleen sanotaan Suomessa. It rains like from the Easter's ass. Nimenomaan. The Easter, it's the time in the springtime. Oh, spring of the cunts and the back winter of cocks. Sit mä vihaan sitä, kun pariskunnat päivittelee toistensa seinille. Sellaista mä vihaan. Joo, puppeli tänään nähdään 2 tuntia, niin mä oon kotona. Se on ihan hirveetä. Onko sulla paljon tällaisia ystäviä? Ei enää. Be friend! Tää on tauti, tää leviää. Hirveä hyvä. Oletteko te ostanut TV-shopista ikinä mitään? Mä ostin sen korun, missä oli Jeesuksen syntymäluolasta kirjapallo. 250 €. Ja yksi juttu, mitä mä vihaan, nyt tuli mieleen. Hei, anna vihaa jota, otetaan aplodit. Tykkää ja jaa tää, jos välität. Voi jumala! Tän on pakko loppua. Oikeesti ton on pakko loppua. Nythän niinku jengin CVt on vaihtunut ihan ristiin. Armanilla voi olla joku kiinalaisen CV. Ja Armanilla on jo nyt kiinalaisen CV. I take your CV and you can clean my house. Thank you Arman Elitser. Batman ja Steve. Kyllä mä otan Darth Vaderin CV. Ehdottomasti. Kuolon tähden rakentaminen. Tuhonnut pari universumia, sillä on vaikuttava kartta. Se on joku faija. Jonkun CV pitäisi ottaa, niin olisi nyt siistiä olla vaikka Alex Stubb, kun se osaa kaikkea. Se on vähän sama kuin olisi joku Supermanin, paitsi että olisi hienommat hampaat. Se olisi voinut valita kenet. Mä valkkasin Darth Vaderin. Nyt niinku laskee aika Mun maailmassa Alex Stubb on Darth Vader. Se on sun isä, Lotta, onko kukaan kertonut. Eli ensi viikolla nähdään Lasipalatsi terassilla sama aika, sama paikka, sama meininki. Eri paikka kuin Lasipalatsi. Tosi nokkelaa. Tää sama paikka siirretään, me vedetään tää irti tästä ja siirretään Lasipalatsi terassille. Jännä prosessi, onnistuuko se, kukaan ei tiedä.